Morjes, me ollaan Sami ja Samu Sunrise Avenue Orkesterista. Ja sä tsekkaat Staraan video-podcastia. Tammerfest lauantaissa ollaan ja aurinko paistaa niin kuin kuvasta näkyy, mikä on aivan loistava asia se. Ja tällä hetkellä meillä on tamperelainen Day Eleven -yhtye täällä jututettavana. Janne ja Kimmohan ne oli. Moro! Moikka, moi! Terve, terve. Teillä oli keikka tossa jo vähän aikaa sitten, oliko se keskiviikkona vai koska? Joo, keskiviikkona tai se oli itse torstaina. Joo, torstaina oltiin tuolla Veturipuistolla vaan soittelemaan. Mikä oli meininki? Ihan mukava maku sitä suu. En tiedä, oliko mitään suurempaa spektaakkelia ilmassa. Joo, no se on ihan helvetin hauskaa. Ei siinä mitään. Varmaan päällimmäisiä mieleen, että vettiin uusi cover-biisi. Se oli ihan vitu siistiä. Mikä cover-biisi se oli? Se oli tämmönen Peter Gabrielin Darkness-niminen kappale, mitä ollaan niinku tykätty kaljapäissä ja kämpöllä soittaa, niin ajateltiin, että mikä sen hienompaa kuin soittaa kesäfestareille synkkä 7-minuuttinen tulitus. Keikasta on siis jo aikaa ja sen jälkeen festit on jatkunut sata lasissa. Mitä se on tullut puheltua? No siis sanotaan, että on jatkunut niin kuin ei pitäisi, mutta myös niin kuin osaa odottaa, että peruskuvia on. Kyllä tää nyt tästä näin. Se on vähän sellaista touhua tää Tammerfestillä, kuitenkin tein meikäläisenkään mitään suurempia suunnitelmia ollut, että tässä lähtisin niin kuin hämmentää, mutta kala huomaa tälleen 2 päivää oma keikan jälkeen, että tällaista ollaan tässä itseänsä turruttamassa hyvää vauhtia. Ja kotoa lähdetään ulos kuitenkin pari viinilasin voimalla, ettei se niinku, ei tää muuten uskaltais edes, no oli vittu, ei tää muuten uskaltais olla lainkaan. Liskojen yö ja päivä. Niin, mutta siis meikä siirtää liskoja nyt tässä näin niinku. Tulee raskas alkuviikko. No vittu todellakin tulee, mutta ei se mitään, se on. Se on toi festarihumu se vielä mennessään kuitenkin tossa, kun itekin keskustassa asuu, niin ove alkaisee ulos, niin aivan siinä mennään. Kaikki maksaa, mutta loppupelissä kai sitä yhden voi valvoa aina ja kelata, että tulee hulluksi. Kyllä kaikki sen tietää, mitä se on. Nimenomaan. Perusmeininki. Kyllä. Teillä on tosiaan uraa takana ja aika pitkälti. Jostain teinipoista saakka olette yhdessä touhaneet ja bändi perustettiin tuossa 4 vuotta sitten. Ja nyt sitten tämän 4 vuoden jälkeen alkaa olen toi läpimurto. Voisi sanoa, ovella. Sitä sopii toivoa. No vittu todellakin, niin. Niin kyllä meillä koko ajan niin kuin paremmin ja paremmin menee tässä. Tuntuu homma mielekkäämmältä, joo, vaikka niin kuin vuosia tulee niin kuin lasia tässä. Että kokemusta. Joo. Meillä on sikäli hauska kaveriporukka, että just Annakaan ollaan tavattu 4-vuotiaan musiikkileikkikoulussa ekaa kertaa ja muuta. Et meillä on niin kuin historia niin helvetin pitkä, että tavallaan meillä on niin kuin se tekeminen ollut hauskaa. Et ei sitä niin kuin tullut mieleen, tai totta kai niin kuin tavoitteita kaikilla, että pääsee tiettyyn pisteeseen bändinsä kanssa, mutta meillä on niinku tekeminen tuntunut ihan vitu hauskalta koko ajan. Niin. Se meidän suuri tavoite tässä onkin periaatteessa, että niinku saadaan sitä tekemistä niin helvetin paljon, että niinku pian istuu himmassa yksin. Ja tässä vaiheessa nimenomaan näyttää hyvältä, että syksyllä pitäisi tekemistä riittää noita keikkoja sun muiden muodossa. Niin. Joo. Niin ja tekemisen seurauksena on sitten niinku Sleepwalkers-albumikin tullut ja Jenssihän sitä taisi tuottaa, mies joka on useammankin bändin taustalla ja sitten tämän levyn menestykseen ja mun myötä niin äijät suuntaan Saksan maalle syksyllä. Eikö se näin ollut? Kyllä se nimenomaan näin on, että eihän ne meidän omia keikkoja ole, että Negative kanssa sinne niin kuin lähdetään, mutta niin ihan vitu siistiä se on. Joo. Pääsee niin kuin hyvän bändikoon sinne pyörimään. Että voi kuvitella, että yleisökin riittää, että siellä on niinku aika monta uutta tuttavaa niinku hankittavana. Todellakin. Helvetin hyvä sauma meille. Saksan kierto on siis vasta syksyllä tulossa. Mitä tää loppukesä pitää sisällään? Mitä tää nyt pitää? Täs me ollaan itseasiassa paikallisella tasolla täällä muutama keikka Tampereella, mutta muuten niinku oikeesti tuo syksy lataillaan akkuja. Koitetaan varmaan tuossa muutamia uusia biisejä saa kasaan, mutta niinku enemmän niitä keikkoja vasta sitten syyskuussa alkaa tulee. Joo. Niin varmaan nyt jos olisi fiksu, niin voisi koittaa tehdä jotain biisejä, mutta ei ainakaan meikällä ollut vissiin ainuttakaan häppöistä ideaa. Katsotaan niitä tulevaisuutta. Kyllä, mutta sen sijaan esimerkiksi niin, ne on sitten muut jatket rupeaa tekemään parempia biisejä, niin podcastaa sinä itse koittaa. Tällaisia kesäfiiliksiä, siis bändi nimeltä Day Eleven. Bändi musea ei välttämättä ihan maailman kesäisintä, mutta teidän pitää poistaa itselleni himaan toi Sleepwalkers-levy, niin sitten tiedätte, että minkälaista humppaa äijät soittaa.